Jaha, morjesta pöytään. Nyt olisi tämmönen makutesti Martisilla grilliltä tuolta Turusta. Niin isot makkaraperunat paprika majoneesilla. Maistetaanpa siitä. On hyvä. On tosi hyvä. Tuo majoneesi ja makkarat on kunnolla paistettu ja pahdettu sipuliin ja kurkkusalaattiin ja kaikkea herkkua. Kyllä tätä kelpaa syödä. Ja hinta tällä oli muistaakseni 9,90. Ei mikään kalliska sillä tavalla. Kyllä mä tällä annan 5/5. On sen verran hyvä. Ei mulla taas muuta.